Nimeni on Breno Tavares Nogueira. Synnyin Pará de Minasissa, Minas Geraisissa. Minulla on lääketieteen tutkinto erikoistuen silmätautioppiin, kaihileikkaukseen ja sairaalahoitoon. Yksinkertaisesti sanottuna kaihi on ihmissilmän luonnollinen ikääntymisprosessi, jossa normaalisti täysin läpinäkyvä linssi samentuu yhä enemmän. Se lakkaa olemasta läpinäkyvä ja sen seurauksena näkö vain huononee ja huononee. Lopulta tämä johtaa täydelliseen sokeuteen. Suurella osalla potilaista, joita leikkaamme, on hyvin pitkälle edennyt kaihi. Kutsumme sitä valkoiseksi kaihiksi, eli kaihiksi, joka on jo täysin estänyt potilaan näön. Ja tässä kaihivaiheessa he eivät enää havaitse mitään, heillä ei ole näköä jäljellä. Se oli tarkalleen 12 vuotta perusteellista valmistelua. Aloitimme järjestelyt lääkärimissioiden toteuttamiseksi Afrikassa vuonna 2012. Yleensä kaihileikkaus kestää keskimäärin 15-20 minuuttia. En ole silmälääkäri, mutta näin minulle on kerrottu ja näin olen saanut tietää. Uusi tekniikka, jonka tohtori Brennan ja hänen tiiminsä ovat ottaneet käyttöön, kestää keskimäärin 5 minuuttia tapausta kohden. Siksi, tiedättehän, 5 päivässä teimme 600 leikkausta. Eli puhutaan yli 100 leikkauksesta päivässä, mikä on hienoa. Ja aivan tässä on Kamusun keskussairaalan alue, jossa jokainen näistä rakennuksista on eri ja erikoistunut lääketieteen ala. Saapuessaan sairaalaan potilaat käyvät läpi kattavan seulontaprosessin, jossa heidät tunnistetaan ja rekisteröidään huolellisesti. Sen jälkeen mustuainen laajennetaan silmätipoilla ja anestesia annetaan huolellisesti, jotta toimenpide olisi kivuton. Toimenpide kestää noin 5 minuuttia, jonka aikana samentunut mykiö poistetaan ja korvataan uudella. Kun kuulimme teidän tulleen Malawiin auttamaan ihmisten leikkaamisessa, se on ollut meille todella hyvä asia. Me kiirehdimme tänne, te leikkasitte hänet ja nyt hän pystyy näkemään. Tästä päivästä lähtien hän pystyy ajamaan itse. Olen todella onnellinen, olen todella tyytyväinen nyt kun äitini näkee selvästi molemmilla silmillä. Joten tohtori Brinho ja brasilialainen tiimi, joka koostuu silmälääkäreistä, tekevät leikkauksia yhteistyössä terveysministeriön kanssa. Tämä leiri on suunnattu potilaillemme, jotka asuvat enimmäkseen vaikeasti saavutettavilla alueilla, enimmäkseen syrjäseuduilla, ihmisille, jotka eivät voi tulla sairaalaan ja sairaalan on mentävä heidän luokseen. Herra, Jackson on sokea kaihin vuoksi. Viemme hänet kaihileikkaukseen Lilongwen sairaalaan pääkaupunkiin ja toivomme, että hän pystyy näkemään uudelleen. Ja dokumentoimme sen täällä. Näemme läheltä, miksi tätä kutsutaan Afrikan lämpimäksi sydämeksi. Maailman vieraanvaraisimmat ja ystävällisimmät ihmiset ovat todella Malawin ainutlaatuisia ihmisiä. Leikkaus onnistui täydellisesti ja kaikki sujui juuri niin kuin odotettiin. Nyt meidän täytyy vain kärsivällisesti odottaa oikeaa hetkeä siteen poistamiseen. Olemme todella kiitollisia tohtori Brunolle ja tiimille siitä, että he tulivat tänne auttamaan meitä. Meillä tulee olemaan 1000 kaihipotilasta. Kyseessä on 1000 ihmistä, jotka saavat näkönsä takaisin, mikä ei ole mikään pieni saavutus. Olemme todella kiitollisia. Avaa silmäsi, äiti. Hei, äiti. Näetkö sinä? Ja leikkauksen ansiosta, herra. 5 pitkän sokeusvuoden jälkeen Jackson pystyy vihdoin näkemään maailman uudelleen. Nyt hänet ohjataan jatkotutkimuksiin toisen silmän leikkaamiseksi. Ja jos kaikki menee hyvin, hän saa näkönsä täysin takaisin. Keskeinen ja merkittävä osa tätä hanketta on kaihileikkausavun tarjoamisen ohella ja lisäksi paikalliselle väestölle myös ammatillisen tiedon vaihto sekä sairaalahenkilökunnan tärkeä koulutus. Tässä
On todella mukavaa, että alalla on asiantuntijoita, jotka voivat auttaa minua kehittämään taitojani. Ja joka kerta kun tapaamme, on aina jotain opittavaa, tapaamme muita. Tämä on myös eräänlaista osaamisen vaihtoa. Haluaisin tässä esittää virallisen ja sydämellisen lausunnon lääkärinä, eikö niin? Koska toteutimme kattavan ja elämää mullistavan lääketieteellisen hankkeen, ja se oli lääketiedettä sen kaikkein puhtaimmassa, syvimmän aidossa ja uskomattoman intensiivisessä muodossa, eikö niin? Sokean ihmisen näön palauttaminen kiteyttää todella kaiken sen, mitä silmätautiopin tulisi edustaa. Haluan ilmaista syvän kiitollisuuteni Malawin hallitukselle ja omistautuneelle terveysministeriölle, jotka osoittivat syvää luottamustaan tiimiimme ja antoivat meille mahdollisuuden tulla tänne esittelemään tätä työtä, palvella Malawin ihania ihmisiä ja tutustua näiden ainutlaatuisten ihmisten todellisuuteen. Yhdessä autetaan Malawia ja tuetaan näitä todella ihania ihmisiä, jotka täällä asuvat.